Eli lasketaan. Mäkille. Tää se Grande Big Mac. Se on kyllä pettymys. Ai on. On. En ollut viimeinen. En minäkään, harvinaista. Tai siis olin viimeinen niistä, jotka en oikeastaan ajan. On kyllä hyvin hajontaa nyt aika jo ajoissa. On siis. Mä en tiedä miten, mutta mä oon 5 sekuntia off pace. Alright, there's the chicken flag! Niin. Mitäs vittua, toi streamit heittää mustan ruudun, en mä sitten katso sitä olla. Lehmä approved. Joo. No mä vaihoin joka tapauksessa lilkisettiin tässä nyt niin kuin näin niin kuin kylmiltä. Onko tämä hyvä? Se kannattaa aina. Niin kuin silleen. Ennen kisaa. No ei mulla mitään käy, kun vittu en mä osaa tätä rataakaan, niin sama kuin tuo. Mennään harjoittelemaan. Niin, mä koitan pysyä poissa muitten tieltä ja kerää iltapisteet. Täällä on kunnon memari keskittymä täällä. Vedetään vaan kokoontumisajat täällä letkassa. Se on, setti on dead. Sheivattu setti. No nyt sulla on 55 sekuntia aikaa saada ne kohille. Älkää kysykö, että good luck everyone, niin se on tullut ekasta aineesta, kun lähtien mulla. Mä kirjoitan se aina manuaalisti ennen kilpailua. Älkää kysykö miksi, se on traditio. Tässä on koko kierros. On paha radan nimi ajanjäätön myötä. Mikäs toi Fast Repair on? Se on se mitä on Rookien sarjassa ja D-Glowissa. Oh, niin. Joo, nyt tajusin. Uusi auto heti. Kyllä. Ei oo, ei. Mikä auto? Eikö Fast Repair? Yes. Minä saan lähteä viimeisenä. Yes. Hienoa. Oh. Voin ohittaa kaikki. Tässä on kaikki green frame autot nipus. Vittu tippu näyttö, saatana. Siis täh? Voin kuvitella. Oikein, me lopetas se ei mitään oo mukana. Tuu. Se jätkä vetää sokkona tän kisan voittoon. Ei, kyllä mä oon nyt. Näyttö on... Jos kolme näyttöä keskinäyttö putoaa ja sivunäyttö. Se on niinku minä ajamassa yleensä GT-luokka, niin mä oon sivuikkunasta. Ei, kun luistokulma. Niin. En mä tiedä, kun mulla on vaan yksi näyttö. Tai siis telkkarihan tää on. Mikä meillä nyt oli arvottu se Mäkin tankkaus? No mä katon sen, että niin se on suunnilleen... Niin, suunnilleen 45 litraa pitää ottaa tankki sitten bensaa. Onks kellään muuten mitään käy paljon memmari tarvii bensaa? Oh. Okei, okay, kiitos. No mä otan 38. Ja siis se mun 45 litraa on sellainen, että siihen laskettiin mukaan se tää koko lämmittelykierros. Jos ajattais täysiä, niin... 27 kierrosta, kun sulla oli laskussa.
Joo, siis 27 plus se lämpäri. Vaihdetaanko renkaita? Jos tuntuu siltä. Minä ainakin paskon renkaani täällä. Tää on kyllä sellainen rata, että täällä kyllä niinku paskoo tän laitteen varmasti seinille, jos on vanha renkki. Mm. Katsotaanko. Paljon täällä oli kuskeja? 26 aina. 26 kun minä oon viime. Eli mäkin tulee pisteitä kun ajan vaan maaliin. Ei tarvii ajaa maaliin. Mäkin vähenee, minä paleen. Vaihdetaan eka keskeytelyä, niin saa pisteitä. Ei. Tällä kaudella ei oo mun mielestä. No kun mä kelasin just, että mä voisin starttan parkkaa, koska tässä on 25 lähtenyt. Numerolla 25 oleva kuski ei lähtenyt kisään, tai tässä on 25 kuskia, vaikka Juha Pietiläinen on 26. Aa, niinpä tietenkin joo, koska jonkki. Niin jonkki on joo. Vitu jonkki. Vittu jonkki. Mm. Teemu kyllä näköjään modernuttaisikin niin. Päähäsi, en pahasti. Siis toinen Teemu. Ah. Se on tota takaposkuri alaosa on musta toiselle puolelle. Kuuluu asia. On se tältäkin puolelta. Niin, siis just siltä sun puolelta. Se näkyy tossa selkeä raja. Paljonko oli kuskeja tossa kisassa? 25. Aika pieni gridi, oliko se liikkeet joku? Ai nyt lähtee. Nyt lähtee. Kola. Tää oli sille, ettei tarvitse ottaa vihreitä missä. Green. Ei tosiaan kolme. Rip. Right side. Keep to the left. Still there. Hold the line. Clear on the right. Right side. Perkele. Clear on the right. Kasuun komissaari on palma. Ai vaan paskaa. Vittu, miten vähän mä osuin sulle stiileen sit ihan paskasta edessä. Niin, tääkin on ihan paskasta. Ei paskasta. Yritin kerätä pois alta. Se siitä sitten. Vittu 3 minuuttia toi vihdannusaika. Vois mennä kattoo oikeestaan striimiä. Ei saa. Imuja. Voisipa paseja. Team Red Flag pisteeksi. Mulla on glacier.exe, mutta se toi tähän autoon vaan jääden kanssa. Käytä vaan oikealle tauon. Ui, mitä vittu! Ei! Ai ja seinä. Nyt ei jumala ota, tää on jumissa tässä. Vittu. Saatanan perkele. Pakko ottaa Tomi. Mä yritän selvitä kerroksen maali. Ei vittu, mä olin niinku jäänyt. Mä en niinku pystynyt pakittaa eikä niinku painaa eteenpäin, kun tossa on tossa niinku T3-sen tuolla rengasmallissa on niinku sellan pieni aukko, mä olin niinku valinnut just sen väliin. Ei saatana. Joo. Tääkin taso sitten tässä.
kyllä melko ajokoiras tilalla. Sieltä tulee leaderit sitten, että... Joo, niin, no mä menen tänne. Missä se pitää tulee? Se on tossa... Hassuja pyörii. Tori, tori. Pääsuoralla. Sitten, että... Musta tuntuu, että tää porukka, mitä meitä tässä on nyt, Linkku ja Tihekkari ja muita, niin... Mulla on tämmönen Band of Brothers fiilis tästä meidän porukasta. Juu. Survival. Ei sinne mahu, Ossi. Joo, sinne ei mahtunut. Onks Teemurilla vielä se tovi käynnissä? Katotaas. Ei näköjään seitsemän minuuttia repaireja. Tovi ois näköjään ollu nopeempi. Tahallaanko sä jopa keemi himmaille tolle? Ei, minä kun en osaa ajaa. Haluatko mennä eilen? Mulla on 7,5 minuuttia optionalla ja 12 sekuntia. Kuka on pakemi? Minä! Kuka on minä? Juha Pietiläinen. Aa. Paljon tilulla on... 3,35 tuolla kunnon paskana tossa parikolla kasassa kaikki. Niin paljon reparseja? 3,30. Kuka se lenti katolle äsken? Voi mitä? Nyt täytyy katsoa. Aha. Hyvä rivi kaikki peräkkäin tällä varikolla. Tässä streamissä. Nyt mitä vittua? Tässä on nissinen. Nissinen tulee ihan pommilla. Oi vittu. Joo. Taas. Mulla käy joku 27 sekuntia. Kun mäkin olin ihan täysin sivullinen uhri tossa. Mä olin niin ulkona kuin vaan pystyi olemaan. Mä olin niin sisällä, että vaan tökkäsit silleen ihan paskana toi mua auto. Toi on ihan saatanan pieni osuma. Mulla käy ollu, näin kun mä sanoinko mä sen jo, että se 27 sekuntia. Meidän lähtee noissa nopeissa mutkissa tuo Lanskasta. Ei pitää lirkiset oppi hirveesti sit mun setistä ronnu. Sama beissi varmaan näissä. Se vaan tehny vähän eri ratkaisua. Miinus ykkönen. Mulla oli miinus kakkonen siinä omassa. Kyllä ei ainakaan riittäis. Oi vittu. Ei hitto noin vuosit mielestä... menee lujaa. Mun mielestä olisi hyvä, jos on Trelle-broadcasti, niin vois antaa luvan etukäteen, että niinku sen broadcastin vois tylsinä hetkinä haastella kyljettäjää samalla kun ajaa vietä. V8-tyyliin. Tai keskeyttänyttä kuljettaja.
esimerkiksi. On niitä välillä tullut, mutta kun ei ne jaksa tullut. Niin joo. Tai sit päinvastoin, että on pakko tulla avautua. Mulla ei taida kulkea suorilla täällä. Juu, ei. Sulla on vähän enemmän siipeä. On varmasti. Joo. Laiva. Kaato. Perätiellä. Perket. Mä tulin perään. Mä seurasin sulla. Go right. Onneks se joku? Joo. Toisille, että se ei... Mä kaadun sen auton. Se on pysyy samaan. Juu. En mä kato ruvennut säätämään ollenkaan tätä se tuuppia, kun ei oo saanut rataa, niin ei oo mitään järkeä. Ei mit... Sitten läks käsistä. Ei... Aha, tullaan jossain. Infield. Mistä tältä pääsee pois? Mistä tältä pääsee pois? Täytyy varmaan auttaa äsken, kun 10 sekunnin päästä tulee liiderit. Ja tää on ihan ajokoira. Jos tuohon mennessä olisi saanut hyvät jäsenten välillä sit siihen. Pelkälle kun ampaa sen kerroksen elä. Oh-oh. Tää on taas ihan paska. Joo, 8 minuuttia reguiredi ja 5 minuuttia optionaali. Tää oli tässä. Mulla oli optionaali vaan 12 sekuntia. Mulla ei ollu ollenkaan. Eikö taas mulla ei ollu reguiredi ole? Mulla oli taas niitä 7 minuuttia optionaali ja 12 sekuntia. Mä olin keulaajalla seinällä, niin tästä tuli ihan hirveä ajokoe. Sori, Teemu siin takana, mä oon yli ladan hetkeksi. Joka kuulostaa helvetin kyllä. Hyvä, että voitamme itse sitä ajaa. Mä oon saanut kyllä kisa pitkästä aikaa. Jaa. Juu. Henkkö tulee taas varikko. Tähän on kuvuus tää auto. Aa, sä oot tossa nopeessa missä.
kun vuoremmalla niinku Toyota vittu lukee Bemarin tuulilasista. Häh? Eikö sulla Toyota satana tuulilasissa Bemarin? Paa helvetissä. Uskas kiinni. Tämähän on erittäin hyvä tää auto. Tämähän... Hyviä opinnoita. Saatana jatkus tohon. Täällä kyllä ohi pääse. Siis meillä ajetaan niinku kierroksista eikä sekunneista. Siellä oli vielä 10 minuuttia. Yhteensä siis. Mitä se pit window on? Oko. Men kolme kierrosta. Perkele. Purru jäävät samaa kierrosta. Kerro. Riippuu. Nyt kyllä Rossi vetää maisemaa. Sitten jarruta aika aika. Joo. Onneks on jarruvalo? Jos ei riitä, niin ei koskaan. 30 saa reparassa ja... Teemu on 40 minuutissa. Raskas rengas radoillessa tämä annuttu. Ja. Että raskas rengas radoille. Kun piti hoitaa raskas ratarenkaat. Hannu oli kyllä ne pommet. Perhana tässä joutuu vissiin tankkaamaan kuitenkin vielä vaikka. Me löytyy tällä varikolla 7 minuuttia. Pitäisikö ne renkaat nyt vaihtaa vai ei? Omalla kohdalla tuntuu hyvältä toistaiseksi, mutta kun tää on tällaista... En haluaisi ottaa riskin. Kyllä mä taidan vaan ainakin vaihtaa.
toisaalta tässä mun kanssa sillä on vittuunkaan väli sinänsä. Terveisin siellä 16. Sinä ei varmaan enää tarvitse kyllä tankkaa. Vittu se menee kovaa. Hyvä koppeli. Meinas lähtee jo kovaa. Joo, mä katosin sama. Perkele. Tästä ehkä puuttuu vähän osa tulkuun tästä autosta. Vissi! Missä se pit entry on? Mä en muuten tiedä yhtä. Joo. Unohtu ihan kokonaan treenat. Juu. No nyt on hyvä aika treenat. Ja toi punainen talo. Se on tosta niinkö? Juu, se on se punainen lato siinä. Kyllä. Hyvä, kun on niin paljon tuoreemmat renkaat kuin näillä muilla. Pystyy roikkuun ton Nylanderin ees. Monta kierrosta kärki on ajan?
tänne, ketkä ei ollut pari kuin 13. Tuliko slowdown? Tuli. Lyhyt. Joo. Renkaat ihan finiirtä. Ei vittu, ei mulla riitä bensa, mulla on 11,5 kierrosta vielä tuolla. Mulla on 4. No voi vittu. Mennäkö Ossi pitiin? Joo. Ei mun tarvi pitääkö tää vaan lallulla tää auton. Käsi kädessä pitiin. No vittu, kun ei oo muita kilpakumppaneita. Ja sitten voi mennä pitille yhdessä. Niin. Voidaan jatkaa kisaa. Jep. Naruski. Mut siistiä ajaa, kun voi ajaa kisaa kerran. Jep. Täällä on nää special olympicsit, tää on Teemu kanssa. Tai jäät radan varten ja mennään meitä. Ei, mut sä oot meidän eellä. Mun ja Rytsyn eellä. Kyllä tää ei muus kulkee. Tää tulee niinku pienellä siellä olevat peräjällä vastaan tällä hetkellä. 12 sekkaa olis optionaalisiakin. Left side, clear. Mistä hän löytyy? Me törmättiin siinä yhdessä mutkassa pikkusen kylölle. Oho. Siinä oli ihan pieni kolaus, varmaan siitä. En huomannut. Joo. No, mutta en mä sillä sua päästä karkuun. Mm? Vittu, kävin pitillä ekan mutkan leppää. Onneksi ei osunut joku 10 litraa käyvä hakee. Ossille, Ossi ei vissi ottanut renkaat. Otin. Ajaa. Otin senkin. Mene ulos Teemu. Miten täällä ei pysy radalla? Vittu, mä en pysynyt radalla, kun mä en kuullut satana autoa, kun joku henkitti mikkiä sun muuten. Melkein muuten sairaisi kääni.
got about 5 laps of fuel left. The lead is pitting now. Monta kiekkaa kärjellä on vielä about maaliin? 12 varmaan. 12 maaliin? Vai 11? Vittu, mun tarvitaan muuten koostaalle. Ajoin BB. Tätä ei tarvi kattoo Strömiä, kun ajaa tässä nette kärkikössä kypärässä. Tossa ojalla pääsi mun eteen. Perkeleen. Joku varmaan joku 5 sekkaa tossa varikolla ei. Kannattanut edes renkaata. Kyllä varmaan vähän liian bensa. Pakemille kävi. Ei mitenkään paha. Konepeltiset puuttuu ainakin. Mikä? It's konepeltiset puuttuu mun mielestä. No ihan hyvin tää kulkee. Salta. Vähän vattua.
kyllä osaa vaan rikkoa renka. Se on mitään järkeä. Monta kierrosta kärkyä ajan. Täällä oli 19.90. Meillä oli se joku 6 kierrosta jäljellä. Oli hieno, kun kierroksella päästä. 7 litraa vissiin joutuu käydä tankkaamassa, jos 6 kierrosta jäljellä. On tää vähän erikoinen ajattava kyllä nyt. Se ulkonäköinen jälki. Se silti nopeampi kuin minä. Muista Teemu ottaa ne renkaiden vaihto pois. Muistiin jo. Lärkkinäistä otetaan ihan kivoja uusin renkaalla, mutta tää rupee happaneen aika nopeasti. No vittu. Ai siellä pakemmin pyörii tuolla. No vitun kierroksella ohitettavat saatana, ei kun ohittavat. Pistäkö ne seinille? No ei, mutta kun häiritsevät. Perkeleen muut kuskit. Tää on minun ja pakemmin kisa. Minun omaa kisa. Vittu! Mulla on vielä hyvä kisa tässä. Tää on kauden eka kisa, kun en ajaa yksin. Ne rytmi ihan pilalle täällä vielä nuitten paljon kanssa, kun tulevat saaneet. Niin jo. Tässä oli niinku mielenkiintoinen tilanne, just kun siinä oli Pihla ja minä ja Ossi Trivaarina tuolla välisuoralla. Tähän tästä sitten tekis, kun nää muut ajaa ihan vitu hiljaa ja ite on kuitenkin keskustelta läpi perässä. Tää se pihlaaja nosteri, mikä on tässä slowdowni sen. Tasan 3 kierrosta jäljellä bensa. Mulla on 6. Tankkaaks mä 2 vai 3 kierroksi? Jaha, mulla on autopaska. Missä sen pistit? Joku kierroksella ohittava ajo päälle. Jarrutuksessa. Mutkassa. Oliko haakka? Saa, en tiiä. Jarrutus kuulostas loogiselta, kun mä meinasin ajaa täskin.
Wagner tuli kyllä aika ehjän näköisenä oli. Niin, sen mä väitän, että Hagrid usein kolanoi tai mitä, mutta ei tiedä. Onks ihan paskana? No, tää ainakin käydä pitiillä, että mä käyn nyt oikein. Se on ovali. Oliko siitä ovali ollut? Jep. Mäkin spinnasin. Tää on varmaan 10 minuuttia varikolla korjataan tai jopa. Sekä on se button boxi, niin vaan naputti sinne sää DC-tä. Onneks on DC-tä. 16 minuuttia required, en tajua päästä enää kisaan. Montahan kierrosta mä oon sua perässä. Katto. En tarpeeksi. Se niinku stiilo menestyy, että mä oikeesti pitää viisi kierrosta perään, saa 3 kierrosta. Mä et just kerätä eil. Mä kauanhan tossa piti tänne. Kahdeksan kierrosta ja niillä pensoilla. Tätä kisahan on vaan pari kolme kierrosta jäljellä. Tai lähtee autopesuun. Kiitos Juha kisasta, oli mukavaa. Kiitos, olisiko se kyllä. Toisen kanssa? Palaat. Siis sinä, kun sä tankkailit. Ataa Teemu viedä kyllä tähän kaksin päästä. Perkele. Mä oon Miitrokin keskeyttänyt. Ajaat sitten. Vittu täällä porukkaa, missähän mennyt pari kapuksia. Onks se nyt pitillä? En oo ihan varma tankkasinko tarpeeksi. Vittu, ja nyt nää vielä saatana kolaroi keskenään, saatana joutuu. Vittu. Car right. Clear. Loppus. Ollu ihan hirveä. Vielä enemmän.
kyllä tankkasin ihan liikaa, mulla olisi vielä kaksi kierrosta jäljellä. Et sitten jos seuraava... Niin ehkä. Parempi olla mikä on siitä. Mulla tuli kahden varoitusta. Mulla on vielä 4. Ainakaan vielä näy valkoista lippua. Ei tuli. Perkele. 1.7 kierrosta jäljellä. Mittari mukaan. Ilmasta ylimäärä spinniä olisin vienyt. Ja nyt on vittu. Right side. Clear. Ei saada edes ossia kiinni. Olis tarvinnut yks kiekko enemmän ollut. Melkein vedin vikassa matkassa ulos. There's the flag, it's over. Better schedule some testing, we'll get them next time. Et reilusti tankkasin 0.7 kierrosta jää jäljellä. Olihan tää nyt sittenkin ihan hauskaa, vaikka se alku menikin ihan vituiksi. Mielku lukee. Saatana puhakka perkele. Mitä? Hyvä vääntö oli. Vittu. Saatana. Jätkä piti hyvin, vittu mä sain. Mä lähdin siinä vikalla kierrokseen, että okei, nyt mennään vittu ohi, mä en jää. miten voi lähteä tolleen? En mä tiedä, mitä sulle kävi siinä. Mä en edes huomannut mitään. Mä en suomannut ihan sekaisin, kun sä menit ohi. Mä olin silleen, että vittu mä tuun vielä uudestaan. No vittu mä säikäisin suoraan päin, kun mä tulin ihan hirveellä pommin siihen kinkkiin, mikä siinä oli vittu. Katoin, että nyt ei muuten riitä. Riitti just rata. Ei se hirveen kauas jäänyt. Mä toivon, että ne sai ton broadcastiin ton saatana takasuoraan. Siinä oli, mentiin varmaan 5 kertaa puolelta toiselle siinä. Niin, kerran se olisi mennyt. Ei se mitään, kun mulla on offensive viivinkin muutenkin niin kuin yleensä, kun mä ajan perässä. Niin. Että sillä on mitään merkitystä. Protestia en kirjoita, älä huoli. Tuu mulkee vieläkin. Se menee kyllä kauas tonne nurtsille, kun se on mennäks.